Moikka vaan kaikille. Kolmas kerta toden sanoo, nimittäin tänään sitä Adelinista nyt tulee raskaana oleva henkilö. Oli päätäkin vaikeasti sanottu. Mutta siis tänään mä toivon, että Adelin ei saa kolmatta kesken menoa, vaan nyt se raskaus pysyisi. Ja sellainen huomio, mikä tuli viime videoon, missä se tyyppi nyt onkaan täällä. Joo, eli ensinnäkin, että yritetään pitää tarpeet koko raskauden silleen niin kuin ylhäällä, ja mä laitan täältä jutusta sen, että haluaa lapsen, koska viimeksi mulla taisi olla neutraali, aluksi mulla oli, että mä en halua lasta, ja sitten se tuli saman tien raskaaksi, sitten mulla oli neutraali ja tuli keskimmonainen, niin nyt jos mä laitan, että mä haluan lapsen, niin ehkä tää peli on silleen, no okei, minä sallin sinulle lapsen. Ja joo, eli nyt kokeillaan sitä, ja oikeasti mä ärsyttää, jos mä en tuu nyt täällä Adelinilla raskaaksi, mutta tai siis jos se taas menee kesken, niin. Eli laitetaan täältä, eli olemme erittäin iloisia siitä, että saisimme lapsen, ja nyt mä laitan meidän Simin nukkumaan, koska hän on erittäin väsynyt, ja meidän koiralla ei ole ruokaa täällä, eli täytetään toi, ja täytetään ton ruokakippu, että toi saa ruokaa, missä se meidän koira on, hän haukkuu täällä jossain kylpyhuoneessa, ja sitten me voitais lähteä tän lemmikin kanssa kävelylle. Mennään vaikka pitkälle lenkille, mä nyt yritän vähän se hoidella. Mut joo, nyt on sunnuntai-ilta, eli huomenna on koulua sitten taas, ja pitäis noita läksyjäkin luultavasti jo tehdä. Adelinin elämä on vähän rankkaa, se on nyt vähän koetellut niin kuin noiden keskenmenojen kanssa, mutta nyt vähän aikaa hoidetaan tätä, ja sitten pyydetään taas hän, tää meidän miakkonen tänne. Miksi sä oot ihan sinisen värinen, se oli vaan tää huoneen valo. Mutta joo, eli pyydetään sitten Markus tänne, ja yritetään sitä vauvaa uudestaan oikeesti. Nyt on tullut aika paljon tätä Let's Playtä, mä oon huomannut, että te olette tykänneet tästä, eli tosi iso kiitos kaikille, ketkä katsoo tätä. Heittäkää ihmeessä peukut pystyyn tälle videolle, jos te haluatte nähdä tätä Let's Playtä lisää, nimittäin tämä jotenkin motivoi mua, kun te tykkäätte ja kommentoitte tätä, niin silleen tekee tätä tietysti enemmän. Että kun välillä mulla on Let's Play just taukoa, mutta nyt on taas sellainen, niin kuin, no okei, ehkä tämä Adelinin struggle tässä, että mä haluan sen raskaaksi, on ollut myös motivaatio tähän, että mulla on tavoite, mitä mun täytyy yrittää tehdä. Ja samalla kun tämä mun sim nukkuu tässä, niin mä haluaisin kiittää kaikkia, ketkä on hyödyntänyt noita mun mainoslinkkikoodeja, tai koodeja, siis linkkejä. Eli siis mun osatuloista tulee nykyään noista linkeistä, mitä tuolla kuvauksessa on aina, kun lukee, että mainoslinkki. Nyt ne mun setup-linkit ei toimi, koska se hintaapas on laittanut sen jäihin sen niinku, en mä tiedä, budjetin, koska te olette klikannut niin paljon linkkejä, niin ne on silleen jo ei enempää. Mutta niin, eli jos teitä kiinnostaa, niin ottakaa ihmeessä haltuun se Next Story, jos teille ei vielä ole sitä, eli 40 päivää saa ilmasta kuuntelua. Ja sit mulla on sellainen sivusto, että jos sä liityt sinne, niin sä voit vastata kyselyihin ja niinku tienaa rahaa ja lahjakortteja, ja mä siis ite myös oon tehnyt niitä, eli kuvauksessa on linkki siihen, eli kannattaa hyödyntää, se on K15, eli jos oot alle, niin ei kannata tehdä tiliä. Mutta joo, siinä oli vähän tollasia, mä haluaisin kiittää tässä samalla kun Adelin nukkuu, niin kaikki siitä, jos ootte hyödyntäneet noita, koska se jee saa mua, koska mainostulot on välillä mitä on, niin se jee saa erittäin paljon, jos ootte hyödyntäneet noita mun koodeja, olette ihania ja kiitos. Nyt muuten täytyy tehdä tämä nopeasti ennen kuin tämä meidän Markus on silleen olen nukkumassa, koska kello on 21.46, eli pyydetään se nopeasti tänne. Mä en ole nyt ihan sata varma, että kun tuossa lukee toi 12 tuntia, eli viime jaksossahan Adelin ei tullut raskaaksi, kun tuossa oli koko ajan toi niinku juttu. Voitko nyt herätä ihan oikeasti? Haloo? Nollataas sut hetkeksi, koska niinku ihan oikeasti. Kutsu hengalle tälle tontille, sit käydään nopeasti vessassa ja sitten tai jos Markus olisi täällä. Please sanoa, että sä oot nyt niin kuin vielä, okei, hyvä, hän on vielä hereillä. Miksi ihmeessä tämä äiti niin kuin seisoo täällä, mä en tiedä. Jotkut itse asiassa ehdotti mulle sitä, että voisiks mä Adelinin ja vauvan ja Markuksen kanssa muuttaa aidalle. Niin mitä mieltä te olette siitä? Joku ehdotti mulle, voi siellä se koputtelee. Mä olen täällä, odota pieni hetki, kutsu paikalle. Mä käyn vaan vessassa ja kutsutaan sut tänne näin. Voisin laittaa, että te me... Vitsi, kun toi äiti nyt meni nukkumaan tonne. Mennään vehtailemaan nyt tuonne sänkyyn, herätetään toi meidän äiti tosta. Mä en ole nyt ihan varma, että pitäisikö mulla olla niinku hyvät tarpeet jo tässä, kun mä meen vehtailemaan. Mutta itse asiassa mä voisin nopeasti käydä pikasuihkussa tässä näin ja sit voitais niinku kokeilla. Hän on näköjään
mistä sä oikein menit tuonne? Mä en tiedä, mutta mennään tänne näin. Mä laitan nyt tän äitin tästä ja laitan sen äitin tonne torkkumaan. Hyvä silleen, että näin niin kuin lainailee tota sänkyä aina, mutta joo. Täällä on näköjään ruokaa pöydällä, joka on mennyt ihan huonoksi. Onko siellä täällä ulkona roskista? Mä en tiedä, mistä täällä on roskis. No, lavuari vaan sitten. Okei, elikkä mentäisikö vähän kokeilemaan? Ei kun, joo, mä laitan vehtaille. Elikkä haluaisin kokeilla nyt sitä vauvaa taas. Tää on oikeesti... Niinku viimeiset 3 jaksoa on ollut sitä, että mä oon niinku viet... Mitä? Mä en tiedä, että ne voi tulla tohon tolleen. Mut niin, että nää on niinku koko ajan sänkyys. Musta tuntuu, että koko viime jakso oli sitä, että mä olin koko ajan silleen sänkyyn. Koska mä oikeesti haluun tälle sen lapsen. Ois niin kiva saada tää teini raskaus ja sit silleen niinku tietysti vielä käydä kouluun. Koska nyt kun on se modi, niin sua ilmeisesti ei heitetä pihalle kuitenkaan. Eli mennään tekemään raskaustesti. Mä en muista, oliko se niinku siinä yliopistolisärissä taisi olla sellainen, että jos sä niinku olit raskaana ja sulla tuli niinku vauva, niin sitten sä et voi olla siellä kampuksella ainakaan. Niin katsotaan ihan, että miten tää Adonin ei ole raskaana, ehkä ensi kerralla lykästä, eli tässä taitaa olla se sama keissi. Mä nyt mietin, voisin nyt tässä vähän sen syödä, eli otetaan täältä mikroateria, ei kun meillä ei ole mikroa, otetaan täältä, onks täällä jotain ruokaa, täällä ei ole mitään, mut sul, no joo, tää on niin hankala aina. Pika-ateria, ottaa vaikka jogurttia tosta noin. Ja mä mietin, että olisiko tässä niinku jotain, miten mä voisin niinku edistää tätä raskautta. Mä en ole ihan sitä varma, tässä ei niinku välttis oo. No, tossa lukee vielä toi 9 tuntia, että mä en ole nyt sata varmaa, että mä voisin kokeilla tälle, että tehdään silleen, että Arelin voi ihan semi hyvin, niin kokeillaan uudestaan. Eli mä nyt tässä pari kertaa kokeilen, ja jos toi nyt ei toimi, niin sit täytyy odottaa toi 9 tuntia, koska tässä saattaa olla niinku... Saattaa olla toi, että hän ei tule raskaaksi, mutta olisi nyt niin, niin kiva silleen, että koloskerta toden sanoo, että kaikki niin menisi hyvin. Että ehkä tällä kerralla Adalin olisi raskaana. En tiedä. Jos nyt olisit raskaana, niin olisi tosi kiva. Aha, se oli nopea. Ei ole raskaana. Okei, odotetaan 9 tuntia, koska ei tässä ole nyt mitään järkeä. Ainoa huono puoli on se, että näillä alkaa koulu ja tää ei ole tehnyt noita läksyikään. Mut joo, mä laitan nyt Adalin nukkua tähän, koska toi on tuolla yläkerras koko ajan. Rita Laakso menehtyi ja ajattelin, että haluat tietää. Mä en tiedä, kuka on Rita Laakso. Eli ajattelin, että haluan tietää, mutta mun tietääkseni mä en tunne koko henkilöä, niin joo. Hetkonen, onko sulla kai... Missä vitsin roskiksessa sä oot elänyt? Tää vaan tulee... Tää on erittäin väsynyt ja hygienia on erittäin alhaalla. Missä ihmeessä tää isä on ollut? Mulle ei ole mitään hajua, mutta ehkä hän osaa hoitaa itseään. Ja joo, täällä on näköjään taas jotain chimichurri-kanavartaita. Mä otan siitä ruuan ja sitten mä laitan... No itse asiassa herätäänpäs nytte. Otetaan siitä ruokaa ja sitten laitetaan toi jääkaappiin. Ei vitsi nyt oikeasti. Voinko mä laittaa tän tuohon sun eteen? Voitko ottaa siitä ruokaa ja sitten mä laitan tän jääkaappiin. Elikkä tonne. Ja sittenhän noi läksyt loppuun, niin päästään tyytyväisenä kouluun. Joku muuten sanoi mulle mun viime kommentteihin, että se ei ole bugi, että sun ei tarvitse tehdä läksyjä. Mutta mun mielestä noissa koulussa on aina pitänyt, tai niinku pitäisi luulisi, että pitäisi nyt tehdä läksyt, koska se, mun mielestä se on bugi, koska miksi se sanoisi sulle, että joo, palautit hyvin tehdyt läksyt, jos mä en ole tehnyt läksyjä, niin se on ehkä vähän outoa. Mutta joo, mä nyt koitan kuitenkin tehdä nämä läksyt täältä näin. Täällä on näköjään haisevia lautasia. Mä en ymmärrä simejä, kun ne aina laittaa kaikki haisevat lautaset jonnekin ylähyllyyn, niinku miksi? Miksi teette näin? Okei, hänellä on vähän vessahätä. Siis musta tuntuu, että kaikki nämä mun simit, ne voi vaan erittäin huonosti. Kaikilla on jotain ongelmia ja tuolla on pissahätä tuolla koiralla ja äiti ja kukaan ei tee mitään. Sä oot energinen. Mähän laitoin, että se vie sen pihalle, mutta mä en tiedä, no 3 kertaahan koira pitäisi vähintään viedä pihalle, niin simsissä on vähän erilaiset nämä jutut ja sillä lailla. Mut joo, mä saan noin läksyt nyt tehtyä, joo, justiinsa. Ja me voitaisiin mennä vaikka pelaamaan, koska täällä oli hupi vähän aikaa. Eikö itse asiassa... Sehän vehtailusta se hupi nousi, niin eipä edes tarvii. Okei, Viktor nukkuu haisevana meidän sängyssä. Voisi sitten vaikka vaihtaa lakanat. Ei sillä, että mä vehtailen täällä vanhempien sängyssä niin kuin 5 miljoonaa kertaa, enkä vaihda lakanoita. Mutta hyvityspäivä tällä hetkellä ei kiinnosta. Pitäisi ostaa jotain niin kuin juttua, mutta mä en voi noudattaa tuota perinnettä, koska olemme teinejä. Mut joo, meikä nukkuu tässä. Mä nyt mietin, että kun se aikahan on mennyt kirppiskuppilaan, saimme erään erikoistuotteita. Ei jaksa, kun meillä on koulua. Mutta mä voisin tehdä silleen, että mä kutsuisin ton Markuksen kouluun. Mä laitan sinne...
Oliko siellä suihkukoppeja alhaalla? Ei välttis. Valitse seurattavat oppilaat, eli mennään Adalinille kouluun. Mutta jos niinku teinivuodet Let's Plays, eikö se olisi aika hauskaa, että Adalin tulisi raskaaksi koulussa? Koska tää on teinivuodet Let's Play, niin koulussa tulisi raskaaksi. Eli mä voisin testaa laittaa tänne kouluun jonkun jutun, missä voidaan tulla raskaaksi. Vaikka tuska, ihan mikä vaan. Oh no! Kauan mä oon ollut täällä. Mä oon näköjään ehkä ollut 44 minuuttia koulussa, mutta mun täytyy lukea kokeisiin. Mä siis kävin äsken alhaalla hakemassa paketin, koska se oli jätetty meidän ulko-ovelle. Joten joo, mä nyt luen kokeisiin tässä näin ja sitten mä voisin kutsua sen meidän miehen tänne. Mä oon ihan hengästynyt, kun mä juoksin alakertaan ja ylös. Älkää ihmetelkö, mut joo. Nyt pitäisi taas kuntoilla kuntoilulaitteella. Tonttia ei voi muokata kuin Simon koulussa. Kyllä voi. BB Enable Rebuild. Eiks niin? Kyllä se toimii. Elikkä tol koodilla sä voit lisää tonteille, mille ei pysty rakentaa. Niin ihan mitä vaan, koska minä nyt lisään tänne. Lisätäänkö sänky vai lisätäänkö? Eikö täällä on suihkukoppi, ei mun tarvii lisää tänne mitä, mä oon tyhmä. Mutta voiko se Markus edes... Hetkonen! Tää oikeesti tunsi tän. Konikamu kaverit. Kuka tää oli? Oliks tää joku meidän... Kuka tää tyyppi oli? Oliks tää meidän joku opettaja? Mä en tiedä, mutta mua vähän kuumottaa se, että jo vaikka Aida kuolis. Lähetä surullinen tekstari. Eiks toi muuten vähän niinku... Vanhassa lähtee töihin. Toi kai auttaa silleen, että jos niinku tää laittaa tällaisia, mut... Eiku niin. Mä en tietystikään voi pyytää tätä sitten tänne. Ihan oikeesti. Mua ärsyttää. Ois ollut niin kiva. Mut Markus ei ole täällä, koska hän ei vaan ole meidän koulussa. Mä en ymmärrä, minkä takia hän ei ole meidän koulussa. Hän niin kun on muka koulussa, mut sit kuitenkaan ei ole. Mä nyt luen kokeeseen. Meillä on kyllä vasta perjantai. Ehkä mä nyt en tee mitään. Mut harmittaa, kun mä en voi kutsua sitä tänne. Mä en tiedä, kun silleen tekis mieli lintsaa koulusta, mutta ehkä mä nyt valmistaudun oppituntiin. Mä en mene kuntoilulaitteelle, koska mä en jaksa taas, että mun siima alkaa haisee yömmäs. Niin mennään tänne. Voinko me tehdä valkotaulupilan nyt? Mä oon vähän badass ja mä teen jonkun tollasen valkotaulupilan, paitsi että meidän tunti alkaa 2 minuutin päästä. Meepäs osallistumaan vaan tunnille. Opettaja on siinä, mä oon menossa siihen taululle. Silleen, joo, minä vähän ajattelin näyttää mallia. Joo, elikkä koulutunti taas, tylsää. Meillä on tosiaan lajakirjoja, voisitko ottaa oman kirjan siihen? Joo. Toi muuten mahtuu. Mä oon laittanut täydellisesti noi kirjat tohon. Sehän voisi olla vaikka kännykällä. Opettaja ei huomaa mitään. Pitäis muuten vähän käyttää kasvojenpuhdistusainetta. Silloin vähän noi finnit tollasii tummempii, eikö oo? Tai punaisempii mun mielestä. Mut joo. Meillä on matematiikan tunti tässä vielä 1,5 tuntia. Ja heti kun me päästään koulusta, niin mennään Markukselle. Tai itse asiassa kun koulun loppuun, niin mä voin kutsua Markuksen tänne. Eli me voidaan tehdä se täällä koulussa. Mut joo, mä toivon, että se nyt onnistuisi sitten, mut mä en tiedä, kun mulla vähän toi unipalkki on huono. Meillä tällä hetkellä on 535, eli mä voin ostaa tämän mielialaratkaisimisen jutun, mut mä en vedä itse sitä vielä, koska hygienia ja tällainen, että sit kun tää on raskaana, niin mä vedän ton mielialajuoman, että niinku mahdollisimman silleen niinku hyvällä todennäköisyydellä saatais se vauva sitten, ettei tulisi keskenmenoa. Mut joo, mä käyn nyt syömässä, nyt on ruokatunti, pitäisi olla taas ystävällinen oppilaalle. Mun mielestä noin jutulla ei ole niin väliä, eli se ei niinku haittaa, vaikka mä en tee näitä juttuja, koska mä oon huomannut, että tulee ihan hyvä arvosana, vaikka mä niinku vaan hengailen täällä silleen, paitsi että meillä on 7 vieläkin. Meillä on erinomaisella toi, eli mun pitäisi kyllä saada 8 koulusta. Että mä voisin yrittää, että me saatais hyvä niinku arvosana, mut joo, mä otin taas noi hampparit tosta ja mennään safkaamaan nämä. Meidän pitäisi olla ystävällinen oppilaille, niin ollaan vaikka tälle. Eiku keskustele peloista, tää oli joku joku toive. Mä en tiedä mikä toi on. Sä huuat, sä ihmettä, hypetä asua. Saanko mä nyt tehtyä tollasen? Mä saan sit 100 pistettä ehkä. Joo, sain tehtyä tollasen. Nyt mä oon hyvin itsevarma. Nyt sen pitäisi oikeesti niinku onnistua. Ole ystävällinen koulun henkilökunnalle. No, mennäänkö sanoa tolle vielä jotain? Ystävällinen ja... mitä? Kysy, onko sillä lapsia? Mä voin mennä kysyä tolta. Kiva, ettei laamavitsini tunnu sinusta kulahtaneelta. Minusta tuntuu, että sinä tajuat minua. Oo. Lopetetaan nyt tää syöminen ja mä menen kysymään tolta apua. Mä en halua koulussa pissaa housuun. Me kysyt tuolta nopeasti, että onko sillä lapsia. Okei, mä en tiedä. Aa, mitä? Tuossa tuli, että kyllä minä olen niin kuin vanhempi. Mulla on 2 lasta. Onko se oikeasti 2 lasta tunnista? Ei ole todellista, ei! Pahin painajainen, oh my god, sä et voi... Oh my god, kuin noloa, kuin noloa. Kuvitelkaa, kun te pissaisitte koulun ruokalas housuun.
Oh my god, oh my god, oh my god. Musta tuntuu, että kaikki esittää, että ei näe mitään. Kaikki esittää, että kukaan ei nähnyt mitään. Okei. Vaikea selittää. Simisi on kasteltava housussa tontilla, jolla vähintään 5 vessaa. Kukaan ei siis tiedä, että täällä on 5 vessaa. 35 minuuttia ruokatunnin päättymiseen. Mä en mennä suihkuun. Kaikki meni oikeastaan ihan hyvin, koska eikö täällä ollut muutenkin hygieniapalkki alhaalla, niin saatiin... Voi ei. 20 minuuttia. Ovikello. Ei mitä? Ei. Tee se please loppuun. Sä et oikeesti, jos sä oot suihkussa, sä olit niinku puolivälistyyli ja sit sä lopetat. Mä lintsaan tunnilta vaikka sen verran. Mene sinne suihkuun! Tieteen tunti olisi tällä hetkellä, mutta tiede kertoo sen, että meidän täytyy peseytyä. Ihan oikeesti. Ja sit mennään sinne tieteen tunnille. Jenkkifutis alkaa. Mä en oo menossa mihinkään, että siiri juttu oikeesti, kun mä meen Markuksen luokse. Tää ei näköjään, meillä on 8 minuuttia tunnille, eli urat? Mitä urat? Mä lintsasin meidän tieteen tunni. Voi tyhmä! Voi ei, päivän päätös raportti. Adeline ei ollut kovinkaan tarkkaavainen tänään. Hänhän on syytä pitää huolta, että kurssien vaatimat taidot kehittyy ennen ensi viikkoa. Okei. Saiks mä? Joo, en mä saanut vielä mitään arvosanaa paremmaksi. Mutta nyt mä voin ilmeisesti kutsua sen tänne kutsuhengalle tontille, koska tällä hetkellä hän siis niin kun, ei ole nyt mitään ongelmia. Tuolla on vaan niin kun suru vielä 2 päivää. Eli hän tulee tänne. Mä nyt mietin, että ei ole mitään järkeä silleen, tiettekö se niin kun, nytten juoda sitä energiajuotavaa, mielialaratkaisinta. Niin mä mietin, että missä mun tyyppi on. Tai itse asiassa, tulkaa nyt tänne, jos se ei vielä oo täällä. Eli mennään torkkuun vähäksi aikaa tohon. No niin, tää lukee Vehtaalle Simin Markus kanssa. Mä nyt kokeilen sitä. Sitten saman tien, jos tää tulee raskaaksi, niin mä... Voi ei, täällä on joku kipeät oltavat. Voisiko se nyt tulla tänne? Tää on vieläkin hyvin häpeissään. Mä en nyt tiedä, että onnistuuko tää. Mutta siitä ainakin tulee huppia, että sit pitäis vaan saada toi energiapalkki. Mutta te ootte erittäin väsyneitä, niin... Tää on nyt erittäin huono homma. Tai itse asiassa mä laitan tänne puskan. Pitelkaa, kun tää tulee raskaaksi, niin sitten tulee raskaaksi niinku puskassa. Itse asiassa mä en tiedä, mistä mä löydän sen. Mä tiedän, että mä löydän sen ainakin täältä. Eli täällä on tällainen pensas. Laitan se tohon. Vehtaile Simin Markus kanssa. Eli Markus, mentäisikö tonne pusikkoon? Silleen, että tossa kävelee just toi ruokalan tyyppikin. Miksi te nyt kävelette sinne sisään? Oikeesti nää ei osaa päättää, että mihin nää nyt haluaa. Voitteko te nyt tulla tänne? Ihan oikeesti. Mene tänne yhdessä. Ihan oikeesti. Tule tänne, Markus. Mä en jaksa. Tämä on ihan kauheaa. Okei. Eli mitä sulla on taas pissahätä? Nonni. Kuulet, siirneiti. Voi ei. Toi läpsäs justiinsa. Oh my god, täällä on vähän ihmisiä. Täällä on niinku yöä. Me ollaan koulun pihalla yöllä vehtailemassa pusikossa, yrittämässä vauvaa. Kukaan ei huomaa yhtään mitään. Eiks niin? Kukaan ei huomaa mitään. Noniin, oho, miksi mun tuli rahaa? Ja taas hän pissaa housuun. Wow. Sitä on oikeesti niin tällainen, ettei mitään rajaa. Pitäisikö meidän mennä Mennään tänne koulun yleiseen vessaan. Oho, miksi mä oon menossa vessaan, kun mennään tekemään raskaustesti siis. Eli koulun yleiseen vessaan mennään tekemään sä oot menossa suihkuun. Jaa, no mene sitten suihkuun ja nukahda sitten sinne. Ja niin kuin kaikki elämää kohtelee kyllä kaltoin. Mä en halua... Sit kuitenkaan ihan sama mä juon sen. Ei kun en mä halua juoda sitä. Mä en saa päättää, mut kun oikeesti käy suihkussa. Pitäisikö olla koko yö täällä koulussa? Mä en jaksa mennä kotiin, koska siinä kestää joku 5 vuotta aina mennä kotiin ja tälleen, niin ehkä asutaan koulussa. Noniin, oisitko raskaana? Vai laitoinko mä sut nyt pissalle? Vai laitoinko mä sut tekemään testi? Ei kun mä oh my god. Mä laitoin sut niinku vessaan, mut mä en laittanut sua tekemään testiä. Adeline ei ole raskaana. Mä en oikeesti käsitä, mikä tässä on ongelma, mutta mä teen nyt tälleen, että mä nyt juon sen juoman. Ja sit me kokeillaan uudestaan. Elikkä mä veikkaan, että se voi olla suuri syy tähän. Elikkä nyt jos se Markus ei ole täällä enää. Jaa. Tulepas nyt tänne ihan oikeesti. Kai sä nyt vielä vähäksi aikaa. No niin hyvä, sä voit vielä vähäksi aikaa tulla kouluun. Mennään nyt eri suihkuun vehtailemaan ja ehkä se nyt niinku onnistuu tai jotain. Vai mennäänkö me sinne puskaan? Missä se Markus? Se on itse asiassa vielä täällä. Elikkä mennään vaan uudestaan tonne pusikkoon. Pitäis laittaa, voisiko raskaustestin tehdä tuolla pusikossa? Eli uusi yritys, kello on 12:30. Tälle ei itse asiassa enää oo sitä. What?
Oh my god, hetkonen. Hetkonen. Tällä on tauti. Oh my god. Jotain meni todella pieleen, niin kuin että hänellä on virtsatietulehdus. Koska tässä lukee, niin kuin, että sen pitää saman tien mennä pissalle ja polttaa, ja niin kuin, paitsi että tulee verta, niin se on aika vakavaa, eli sen täytyy mennä lääkäriin. Toi tarkoittaa aika varmasti virtsatietulehdusta, mutta jos tulee verta, niin se olisi jo niin kuin mennyt munuaisiin saakka, ja siihen voi siis kuolla. Eli kun teette tämmöisiä hommia, niin käykää pissalla, niin vältytte tuolta. Mutta mitä ihmettä tosiaan tapahtui? Jäit sä nyt sinne puskaan? Haloo? Okei. Meidän täytyy mennä lääkäriin. Mene lääkäriin. 200 maksaa. Meippä nopeasti ennen kuin pissaat uudestaan housuun, koska mä en jaksa, kun mä just otin sen mielialajuoman. Elikkä Adeline on nyt lääkärissä. Hänellä, mä veikkaan, mikäköhän se on enkuks. Elikkä, joo. Toi tarkoittaa mun mielestä just virtsatietulehdusta. Saatiinkohan me joku antibiootti tai jotain, mä en tiedä. Mä en ole ihan sata varma, kun tässä lukee niin kuin, että kannattaa ottaa antibiootit. Mutta kun tää oli siellä sairaalassa, niin saiks mä ne antibiootit? Mä en nyt tiedä, mä toivon, että sillä ei ehkä olisi sitä enää, mutta se ei kyllä saman tien lähde pois. Että oisko karpalomehua? Mennään nyt tekemään se raskaustesti. Mä en tiedä, että jos on raskaana ja virtsatietulehdus ja antibiootteja, mä en tiedä, että miten se tässä modissa niin kun vaikuttaa. Että tää nyt saattaa olla aika pahat tilanteet, mutta katsotaan, olisi niin kiva, että saisit nytten, okei, hän ei ole taaskaan raskaana, mutta nyt se Markus taas lähti pois, ja vai mitä, että nyt mä en voi kutsua sitä tänne enää, koska se on nukkumassa. Joo, se on nukkumassa. Käydään Markuksella, mutta siihen tuli äsken joku ilmoitus, eli sä otit lääkkeen, mä en ehtinyt huomaa. Hyvä, että otit lääkkeen, mutta siinä oli nyt joku uusi moodletti, niin täytyy ihan lukea, mitä siinä lukee. Eli meillä on nytten, oi my god, tuossa vielä lukee, että hoidettu päivä 1. Eli yleensä siis, jos on tollai tulehdus, niin se saattaa olla, mä en nyt enää muista, mutta siis jostain ehkä niin kuin 5 päivästä viikkoonkin voi olla se antibioottikuuri. Mä en nyt ole ihan sata varma, niin kuin, oikeastihan ei siis niin kuin kannattaisi vehtailla, kun on tulehdus, mutta koska tää on Sims, niin mä testaan, koska mä oikeastaan haluan sen raskaan. Mä haluan, että ensi jaksossa olisi realistinen synnytys, koska oikeasti mä oon yrittänyt niin paljon, mutta nyt tää tyyli ei tämän takia sitten onnistu. Ja koko ajan kaiken maailman ongelmia, ihan oikeasti. Mutta toi itse asiassa tauti, kun mä olin alussa silleen, että oh my god, että jos niinku tulee tauti, niin silloin tää tyyli pettäisi tätä. Mutta toi tauti on sellainen, että se tulee niinku, se on todella yleinen naisilla. Mä en tiedä, että mulla saattaa olla nuoria katsojia myös, ketkä ei tiedä niinku näistä asioista. Mutta toi on erittäin yleistä, eli huolehtikaa hygienestä, käykää pissalla. Ja tälleen. Mä en tiedä, pitäisikö mun niinku... No kyllähän mä koko ajan menen tekemään raskaustestiä tälleen, mutta joo, eli toi ei siis tuu silleen niinku, että toi Markus olisi ollut jossain muualla, että se tulee ihan bakteereista. Testataan nyt uudestaan, kun ollaan täällä Markuksella. Nyt tää silleen mukavaa hyväilyä. Mikään ei voita tyttö- tai poikaystävä kanssa pelehtymistä, mitä ihmettä. Mä en tiedä, että voiko tää nyt onnistua silleen periaatteessa, niinku jos täällä on nyt toi hoito tossa. Oh my god, syö kahden edestä. Oh my god. Eikö se viimeksi tullut tyli täällä? Eli nytten huolehditaan siitä, että tämän kaikki jutut on erittäin hyvänä koko ajan. Joku on tehnyt täällä ruokaa, niin jatketaan tekemistä. Oh my god, me ollaan raskaana Adelinin kaa. Kerro jymyuutinen. Ei hitsi oikeesti. Siis 2 keskimenoa tulee ja nyt toivotaan, että me onnistutaan tässä. Eli tässä jaksossa selviää, että meneekö taas keskemmän. Niin toivon, että tämä ei mene. Lopeta. Hei, ihan oikeesti. Haloo, mä oon raskaana. Mä yritän tehdä ruokaa, mun nälkä. Mitä sä itket? Niin mä kerroin, että mä oon raskaana. Mä ajattelin auttaa ja tehdä tän loppuun, kun joku oli tehnyt ruokaa. Onks teillä mikroa? Miksei kella on mikroa? No syödään sitten vaikka... Syödään keksejä. Onkohan tässä muuten jotain, ettei saa syödä kaikkia juttuja? Mä en oo ihan sata varma. Onks mä syönyt Adeline jotain sopimatonta ja sit se on mennyt kesken? Mä en tiedä. Mutta täällä nyt lukee, että toivoa parasta. Oi, tää lukee tää... Oh my god. Voi ei. Adeline pelkää, että se tapahtuu uudestaan. Eli tää lukee, niin kun, että sillä on ollut keskenmeno aikaisemmin. Ja nyt se on niin kun, huolissaan. Ja joo, sitten mä en tiedä mikä tää on, oi ei, tää lukee niinku, että miksei ole iloinen, niinku, että hänen kumppaninsa ei reagoinut mitenkään hyvin. Kiime, miksi tää meidän koira on täällä? Lähetetään se kotiin, koska musta tuntuu, että kukaan ei hoida sitä täällä. Eli mä kattelen lasten kanavaa.
Koska nyt mä niinku yritän, että tää nyt oikeesti sais sen vauvan. Niin lähetän toi Kim kotiin ja tullaan kattoo tätä lasten kanavaa. Mitä täällä tapahtuu? Tulee miinusta. Jaa. Hei, toi alkoi jatkaa tota ruuantekoa. Ok. Sä seisot siinä ja katot. Pitäisikö sun tulla istua tähän näin? Eiku, oho. Siis eikö mä voi lähettää tätä Kimi kotiin? Mä kutsuin sen paikalle. Täällä ei ole ruokaa sille tai mitään, mutta tota joo. Miksi tää äitikin on täällä? Mä katsoin silleen, että tykseen saa huolehti itsestänsä, mutta se oli meidän äiti. Miksi se oli täällä? En mä tietääkseni ottanut sitä mukaan, mutta joo, en tiedä. No, nyt toivotaan, että nähtäis raskausmahaa, mutta tota, tää on nyt aika pelottavaa. Tää lukee niinku, että on 2 puolta, elikkä niinku, että Adeline on tosi iloinen siitä, että se haluu, tai niinku on raskaana, ja sitten tota toi partner, niinku, että se on vaikeeta olla tota, niinku, viettää aikaa Markuksen kanssa, koska Markus ei halua lasta. Toi on aika paha sinänsä, mutta tota, mä mietin, että jos mä nyt soittaisin sinne kouluun ja pitäisin vapaa päivän, elikkä hetkonen väärä nappi, mitä näistä, mä en oikeesti ikinä muista, mitä näistä pitää painaa. Tätä, pidä vapaa päivä kouluun, eli soitapa sinne nyt. Koska me ei olla menossa nyt kouluun, koska me ollaan raskaana. Ja ihmettä täällä tapahtuu. Hän raivoo täällä. Kuuluu vaan, kun se pamauttelee jääkaappiin. Adeline pitää vapaa päivän. Joo, mä pidän hauskan päivän. Mä katselen lasten kanavaa tässä ja toivon, että tää ei mene kesken, koska nyt sitä oksettaa. No, näitä alkuraskausvaiheita. Mä mietin, että koska että tää peli haluis niinku tietää. Oh my god! Mä voin mennä katsoa, että onko se tyttö vai poika. Oh my god, meikä menee... Voisiko mä voinut... Mä en ota Markusta mukaan. Voi ei, kun toi koira nyt ajattelee. Voisiko toi koira mennä kotiin? Voinko mä niinku jotenkin painaa, että mene kotiin? Onks tää äiti vielä täällä? Missä sä... Oikeesti, onks tää joku puki, että Markukselt pitää kävellä kotiin? Tai siis uida. Markuksen luot pitää uida kotiin. Mä en niinku ymmärrä, mikä tää juttu on. Lähetä kaikki oppilaat yksin. Mutta tota, sulha on vapaa päivä. Niin sä toivottavasti et on menossa sinne. Joo, Victoria lähtee kouluun. Eli mä oon nyt selvittämässä, onko tää tyttö vai poika. Eli heittäkää veikkauksia. Eli 2 viime lasta oli siis tyttöjä. Mä ehkä veikkaan, että nyt se voisi tulla niinku poika, mut en tiedä. Toi on vähän siinä ja siinä, että ei voi tietää, mutta aika kauan se on siellä. Maksaa 200 simoloa, niin apua meidän pitää hoitaa meidän simiä. Voidaanko me nyt asua vähän aikaa Markuksella? Siitä tulee poika. Onpa hauskaa. Juokse sisälle, täällä sataa vettä. Mene nyt pissalle nopeasti siitä. Mene. Okei, eli meidän vauva on poika. Ja lukeeko se täällä erikseen? Hän pelkää ukkosta. Ei tuossa lue mitään, mutta joo, eli meidän vauva on poika. Mä olisin sinänsä halunnut tytön, mutta ei voi mitään. Se ei multa odottaa, että se lapsi syntyy. Ihanaa nyt, kun mä oon laittanut tuonne, että hän haluaa sen lapsen, niin mä niin toivon, että se ei mene kesken. Tosi moni oli laittanut kommenttia, että heillä on myös silleen, niin kuin, että tuli keskenmenoi vähäsen, mutta sitten kun laittoi tuonne, että haluaa lapsen, niin sitten niin ei pitäisi mennä kesken, eli katsotaan. Ja täällä on näköjään rikkinäinen tämä jääkaappi. Voi. Mä voisin jatkaa tuota tekemistä. Onko tämä niin kuin ton äiti kai? Niin, se ehkä ei valita, koska se nukkuu, niin mä teen tuossa salaatin tässä. Aha. Ja miten sä voit, niinku ihan oikeesti, teidän jääkaappi on rikki, mä haluaisin vaan ruokaa. Pilkotaan ja paistetaan, kyllä sä pidät ruoanlaitosta, tee se nyt vaan ihan oikeesti. Hyvä, saatiin tehtyä se meidän salaatti ja nyt me voidaan syödä se. Yritetään syödä terveellisesti itse asiassa. Tuossa oli sopivasti just vihreätä salaattia. Niin nyt täällä ainakin lukee, niin kun, että ilouutinen ja kaikki on ehkä hyvin vielä aamupahoinvointia lukuun ottamatta. Ja koira täällä haukkuu ja... Miksi toi tuli huutaa meidän koiralle? Mua harmittaa, kun toi koira... Se voisi mennä kotiin, mutta kun mä en nyt tiedä niin kun... Pystyis mä niin kun laittaa täältä, että mene kotiin. Se kerää ruokaa! Anna lautanen. Mitä? Mä voin antaa sille sen ruoa, mutta siellä ei oo mitään enää. Söin jo sen kaiken. Mä voisin nyt mennä kotiin, koska mä en kunnolla pysty elää. Ei vitsi oikeesti. Itseasiassa otetaanpas toi nyt pois. Otetaan toi pois. Mä teen nyt tälleen, että mä meen ohjaamaan. Sä oot kotona. Eli mä meen ohjaa, koska siis mä en halua, että tää nyt lähtee uimaan kotiin. Toi on ihan super outo, että pitää uida kotiin. Eli mä nyt laitan silleen nopeasti, mä tiedän, että Adeline on siellä uikkareissa ulkona, siellä ukkostaa. Ja nyt nopeasti otetaan tänne kotiin. Mikä toi ääni oli? Postilaatikkoon on tullut laskuja, eli tuodaan Adeline tänne ja sit mä teleporttaan sen tänne, koska oikeesti mä en halua, että sä oot siellä ulkona, noin.
nyt kaikki on silleen semmi hyvin. Eli me voitaisiin tehdä sellainen juttu, että kokeillaan nyt kaikkea tällaista. Eli mennään hoitavaan kylpyyn. Mennään johonkin ruusunterälehtikylpyyn tässä näin. Ja mä yritän nyt kaikkeni, että tämä raskaus ei menisi kesken. Mä yritän pitää tämän erittäin hyvinvointisena. Ja laitan vähän kasvunaamioa ja kurkkuja silmille. Ja nautitaan elämästä. Mä tein itselleni vaan vihreitä salaattia. Mä yritän olla erittäin hialty. Ja täällä ei vielä ole nälkä, mutta mä teen sen nyt tossa niinku valmiiksi, eli mennään tekemään vihreitä salaattia. Ja mä mietin, että mä veikkaan, että mä oottelen ihan siihen saakka. Pitäisikö meidän oottaa suoraan siihen saakka? En mä tiedä. No ainakin, että maha kasvaisi, koska sit kun se toinen vaihe on ohi, niin sit luultavasti ei enää niinku voi tulla sitä keskenmenoa. Tai mä en oo ihan varma, miten tässä modissa. Toi on vihanen, tää leikkasit just sormees. Tai silleen kyllähän niinku keskenmeno voi tulla ihan niinku missä vaiheessa vaan raskautta, mutta mä jotenkin oletan, että sit kun pääsis siitä toisesta niinku vaiheesta, niin sit se ei ehkä niinku tulis. Mä en ole nyt ihan sata varma, mutta testataan. Oikeastaan älä nyt leikkaa niitä niinku sun sormia. Mä ajattelen, että mä oon healto ja teen tällaista helppoa ruokaa, niin sä leikkaat sun sormia täällä ja rikot sinne vähän kaikkea juttuja. Kaivat korvaa ja nam nam. Ai kauhea. Mä nyt tässä yritän vaan niinku pelata tätä eteenpäin. Mä menin johonkin maito, huna ja kaura kylpyyn. Eli niin kuin näkyy, niin mä pidän nämä tarpeet erittäin hyvänä tässä koko ajan. Eli tässä nyt tällä hetkellä lukee 6 tuntia, niin katsotaan, että 6 tunnin päästä. Ja mä nyt yritän pelata tätä, mä en venytä tätä videoa liian pitkäksi, eli mä skippailen tässä nyt hetken aikaa ja silleen niinku teille. Mutta mä pelaan tässä nyt ja odottelen vaan ja toivon parasta. Oh my god, vitsi mä säikähdin. Adelin nukkui ja tossa luki, että hän otti lääkkeen. Mä niin toivon, ettei toi nyt vaikuta tähän raskauteen mitenkään, koska tossa on nyt 3 tuntia vielä. Oh my god, mä säikähdin. Mä nyt täällä, niin kuin näkyy, tarpeet on vielä hyvällä. Sen maha on kasvanut! Sen maha kasvo! Keskivaihe! Sen maha kasvo! Sen maha kasvo! Kattokaa, onko täällä unia, eikö täällä uniasu tällä hetkellä, mikä asu on sellainen, mistä näkyy, pukeudu asuun. Kattokaa, sillä on maha. Sen raskausvaha kasvo, oh my god, okei. Okay. Nyt siis meni se keskivaihe, ja mä veikkaan, että ensi jaksossa sit on synnytys, eli nyt niinku Adelin on innoissaan ja raskautensa on pitkällä, eli mä toivon niin kovasti, että nyt ei mitään niinku enää tapahtuisi. Mä veikkaan, että ei varmaan tapahdu, eli mä oon niinku pitänyt tarpeet koko ajan niinku tällaisena tosi hyvänä. Niin nyt Adelin on raskaana, ja hänen mahansakin on kasvanut, ja oh my god, ei hitse oikeesti. Me onnistuttiin tässä. Okei, mä lopetan tämän videon tähän. Me jatketaan ensi videossa. Ja ensi videossa me tehdään sit se realistinen synnytys. Eli kun mulla on se modi, niin mennään ihan sairaalaan. Ja se synnytyshän voi siis kestää erittäin kauan. Niin tehdään se sit ensi jaksossa. Ja ensi jaksossa luultavasti sit syntyy Adelinin pieni poikavauva. Mä en kestä. Joo, mä toivottavasti piditte tästä videosta. Muista heittää peukut pystyyn videolle. Moi moi!